Sitten ollaan tämmösen auton kyssyn, kun autolinja toi 322. 332. Siis 32. Kaveri tos vähän opasti. Tekrams, repus. Eipäs ole kun S-Market, eikö se K-kauppa? Tekrams, repus. Supermarket. Eikä S-Market. Ollaan täällä mikä jossain heskysmatkojen pakettilomalla helvetissä. Ok. Tää on ihan tuntematon, se meet jonnekin Kuskimäkeen, niin me lähden Helvetinmäkeen. Havain lämpö. Kohta tulee venemainos. Tuolla menee vene. Ja aurinko. Nikkas tuollain vene. Siellä kaunis aurinko paistaa ja luminen maisema. Aina narattaa siinä. Muita taloja siellä. Ja autoveneä siellä. Ollaan paparazzeja. Ajetaan 350. Tosiaan ei nyt ihan niin kovaa kuule. Ollaan jossain junassa, heskysmatkojen pakettilomalla. Tuohan vähän niitä penkkejä, ne on niin Upeat penkit, tämmöset turvavyöt siinä oikein. Upeat turvavyöt. Niin sais laita tämmöset. Eipä tällä matkalla tarvitse kuin pitkä. Jörppi. On kuulunut epäilyttävä jääni. Ne kuuluu. Semmonen DK-reppu. DK lukee siinä. DK-reppu. Ainakin tää vetää box. Eiköhän tämä video lopu tähän. Ei vielä. Epäilyttäviä ääniä tulee ihan just. Kohta tulee epäilyttäviä ääniä 2 minuutin kohdalla tai ei edes sitäkään. No kyllä sitä. Melkein 2 minuutin kohdalla. Nyt on sitten tasan 2 minuuttia. Ohikin. Oho. Ai siihen matkustaja matkalle. Ja sitten tässä on tämmönen autokoulu kuin Joensuun KY. Siinä zoomia vähän. Tämä video loppuu tähän.